Vieläkö teillä on unirytmigäng-huppareita? En mä tiedä, kuinka moni edes muistaa, mikä juttu toi unirytmigäng oli. Siitä on meinaa hetki. Volvo! Täällä autossa on ilmeisesti ollut jonkinlaista viikonlopputoimintaa sillä välin, kun tää oli Arsilla lainassa. Mä itse asiassa näin siitä yhden videon. Ei ihme, että täällä haisi ihan kaljalle. Mä mietinkin, että mikä juttu. Siellä oli tommosia, joo. Monelle on varmasti tuttu suora. Täällä on Juhiksen Saab-videot yliin kuvattiin tässä samassa paikkaa. Täällä tää nyt on meitsin rallivolvo. Takaspoileri ja kaikki. Se takaspoileri pitää aina näyttää. Kato, onkohan Arsin kuulokkeet hukassa? Saattaa meinaan olla, että Arsin kuulokkeet on hukassa. Mikä tää on? Mersulaukku. Mun kameraloukku. Sekin on täällä. Mitäs helvettiä? Mikä tää on? Täällä on ensiapupakkaus, mielenkiintoista. Muistakaa talvella kopsutella teidän jalat lumesta, jos menette muiden autoihin, koska vittu, että vituttaa hökäleet, jotka roskaa autoja tai jotain. Ei riemulla rajaa, kun Volvolla ajaa. Ja siellä, mä en tiedä mikä juttu, kun ei mulla valot palannut. Se siis syttyi sen jälkeen, kun iskettiin lisävalo tähän, et en mä tiedä. Ei oikein tykkää tästä lisävalosta. Mihinkään mä sit ajaisin? Mä en meinaa suunnitellut tätä juttua nyt niinku yhtään. Nyt ajaa. Arvatkaa kuka. Oh, on tää Saabi niin hyvä auto. Ai että, en edes tiennyt, että näin halvalla saa näin hyvän auton. Onpa tää Saabi hyvä auto. Tässä autossa on vaan yksi vika, mut se on helposti korjattu. Näin. Moni tulee suuttuun tästä kommenteista. Mä nyt kerään nää panttitölkit ja katsotaan paljon rahaa niistä tulee. Mitä veikkaatte? Kommentoi alas montako euroa tulee. Tiedättekö, jos mä joskus murhaisin jonkun yhden ihmisryhmän, mä saisin murhata yhden ihmisryhmän, niin se on ne, jotka jättää roskiautoon. Okei, mua ei panttitölkit haittaa, koska niistä saa rahaa, mutta jos sä jätät jotain vitun mäkkärin ranskalaisia tai tuplapatukan roskia, niin vittu mä vihaan sua ja sä kuolet. No niin, ja nettivinkit tulille. Kattokaa miltä tää näyttää, tämmönen skuffed pussi. No niin, nyt mennään palauttaan. Veikatkaa monta e tää on. Mä veikkaan 2. Tuhihna, paino helvettiin. Olimme aika lähellä, tuli 225. Mä itse ostin sillä terva shampoota ja tuplaa. Ja kattokaa, Fordin rekkari on voi. Mä oon kyllä melkein sitä mieltä, että Arsin pitäisi tulla peseen nää penkit sen kyytimisen jälkeen. Hyi vittu, niin kun meillä on nyt 2 lamppua. Mistähän toi toinen syttyy? Onkohan se tästä? Ei oo. Onko se tästä? Ei, se sammutti valon. Näin, nää on aika tommosia ihmeen keltaisia lamppuja. Mä käyn hakeen semmoset wifi-lamppu-ledi-jutut tonne kattoon, mutta mä en oo hakenut niitä vielä. Mä oon Spider-Man. Tää video vasta joku vähän vajaa 3 minuuttia, ja kaikki aina valittaa, että mun videot on liian lyhyitä. Niin mä kysyin mun MyStoreissa, että mikä on paras hajukuusi, ja käydään ostaan paras hajukuusi. Näillä on epäironisesti jotkut psykoosit tänään menossa, ne vaan niinku kiljuu. Ne on vaan kiljunut koko aamun. Pieni trollaus. Me ollaan Motonetis. Miro sanoi, että Everyfresh on paras, jos sen nimi edes oli Everyfresh. Joten Mirolla on sen verran hyvä maku kaikkien asioiden suhteen, että testiin. No niin, siinä se nyt sitten on se. Ei, tää on väärä. Everyfresh. Ostin myös näitä, niin saa ehkä penkit putsattua. Tiedättekö te, mikä on paras juttu, mitä me ikinä tehtiin Mondeossa? Me otettiin hajukuusia, tyyli joku 4. Ja sit vaan avattiin ne kaikki niinku täysin ja heitettiin eri puolelle autoa. Sitten ne oli vielä tyyliin silleen, se oli tyyli joku toffee, sit joku bubblegum ja jotain muita ihan randomeja, niin se haju oli aika hirveä. Mä pystyn tähän, tää on älykkyystesti. Haha, olen onnistunut tässä taskissa. Tää on kyllä ihan hyvä haju. Tuoksuu ihan Miron Bemarilla. En tiedä mitä mä oletin, tai mä kyllä oletin, että se haisee ihan Miron Bemarilta. Kuka olisi voinut kuvitella, että Miron lempihajukuusi on se, mitä silloin sen autossa. Tää oli aika älykkyystesti. Tiesittekö, että mun piti mennä ryyppään Upinkaan, viettää näijien iltaa. Niinku Upi sanoi, että joo, et liity Discord-servulle, sovitaan tää homma. Ja sit se lopetti ryyppäämisen. Et, tai niin mä ainakin luulen, niin ainakin joku sano. Upin ja Jusu näijien ilta peruuntu, eikä surullu. Nyt sä tilaat tän kanavan ja tykkäät videosta tai...